Interin matkalla Valkeakoskelle rennoissa tunnelmissa. Kapteeni Lehtonen unessa. Kuten myös keskikentän maestro Bimbo Man Jere Koponen. Tänään ensimmäinen virallinen matsi tällä kaudella. Millä fiiliksillä? Ainakin on päästä tosi hoimiin. No niin. Onks nollapeli odotettavissa? Aina on se odotettavissa. Saa nähdä miten käy. Toivottavasti. Seppi, sulla on tänään suuret saappaat täytettävänä Nasuun paikalla. Onneksi mä jätin ne koppiin. Ne saappaat meidän. No niin. Siis. Osa pelaajista rentoutuu. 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 Pelaillen. Rentoutuu. Patin ja rentoutuu. Mitäs sä teet ennen peliä? Rentoutuu. Rentoutuu. Mikä on sun tapa? Tapa rentoutua. Niin, mikä? Lähtikä mä luen. Mitäs sä luet? Koulukirja. Turvallisen ja luotettavan matkan Valkeakoskelle Mikko Rindelin autossa. Kuskina jälleen kerran Pepe. Millainen on ajokeli? Hyvä. Millainen on Interin terveystilanne tällä hetkellä illan peliin mentäessä? Kaikki on mukana niin ihan hyvässä kondiksessa. Onks paljon poisjääntöjä ollut? No, joo, kymmenen niitä aina on. Jonkun näköistä flunssaa liikkeä kuulemma joukkueen sisällä. Ikävä kyllä, joo. Tai eikä sitten taas selvitä sitten. No niin, Esa. Tatti. Mistä tämä sun nimi Tatti on lähtösi? Oletko kova sienestäjä? Mä en osaa vastata tuohon kysymykseen. Sun pitää kysyä sitä joltain muuta. Tää juon. Meniks munkin kaikki rahat hukka? Ei ne hukkaan mennyt. Peli ilotui. Sitäpä sitä. Mites makkarat paistuu? Hyvin paistuu. Kivan näköiset viillot on tehty tällaiset ananaskuvioiset. Missä se nikkari on? Mikä sen pikkari ei tunne? Minun. Ei kun tikkari varmaan. Tikkari, hei, tikkari, tikkari. Hei, missä tikkari? 23. Tikkari. Tikkari! Johonkin pikkari! Mikäs tää on? Mitkä fiilikset toiselle jaksolle? No, kun on nyt 5 maalia tehdä, niin sit riittää. Valmentaja puhuu 10 maalista. Onko se realistista? No niin joo. Tähän 10. No niin, hoppas. Mukaista. Sirvi! What? Guys, still with more. Tempo goes. 1, 2, 3. Hey, let's go! Come on, guys. No 0-9 maalista vastasi syntymäpäiväsankari Papagar Diallo. Juuso Hämäläinen, älä karkaa. 0-9 voitto. Mitkä fiilikset ottelusta jäi? No todella hyvä maalintekotreeni oli. Ei tässä nyt paljon mitään ehditty testaamaan. Oli aika helppo peli. Anna paita!
Ei pesty, salaatit tästä, jos haluatte jotain juomaa, käykää näyttää kassalle. Ruoka tulee pöytään. Salsa broileria. Oi, kuulostaa hyvältä. Kiitos. Henri Lehtonen, joukkueen kapteeni, esimerkiksi lukee tässä Me naiset -lehteä. Erittäin hyvä. Täällä on hyvä artikkeli laihduttamisesta. Sopisi varmaan Janillekin ihan hyvin. Kiitos. Se me täällä on toisen suosikki, toi Sauli Koskinen. Kello on tosiaan tällä hetkellä noin 0:35 ja takaisin harjoituksiin tänne Veritas-stadionille ja Kupittaan viitoskentälle. Inter palaa huomenna aamulla 11:30. Vähän väsyttää. Hyvää yötä. Hyvää yötä.